Joo, ja ennen kuin pyydän panelistit ja kommentaattorit lavalle, niin hyödynnän mahdollisuutta, jota tulee Raimo Sailaksen kanssa hyödyntää. Eli kysyn muutaman kysymyksen taloudesta. Tiivistit jo asiaa tänään Helsingin Sanomissa, mutta vielä kertaalleen meille yleisöllekin, että mitkä ovat Suomen talouden kolme kiperintä kipupistettä? No ensimmäiseksi nostaisin sen, että Suomen talouden pitkän aikavälin kasvunäkymät ovat, pakko sanoa, huonot. Suomen Pankkihan julkisti kuukausi sitten arvionsa, jonka mukaan seuraavien 25 vuoden aikana Suomen talouden keskimääräinen kasvupotentiaali vuotta kohti on vain vajaa prosentti. Pari-kolme vuotta sitten heidän arvionsa oli vajaa 1,5%. Siinä on suuri ero ja se antaa aihetta todella suureen huoleen, koska ei sellaisella kasvulla voida rahoittaa meidän julkisia menojamme nykyisillä lähimainkaan ja eläkejärjestelmätkin kriisityisivät ajan mittaan. Tästä tulee mieleen monta muuta kysymystä, mutta ehkä nyt näin paneelia ajatellen, niin olisiko tästä kiertotaloudesta, jos varovaisenkin arvioin mukaan, niin tässä on tämmöinen parin miljardin euron potentiaali, niin voisiko tästä olla apua Suomen talouden toimeliaisuudelle? Kyllä varmasti se pari miljardia euroahan on 1% bruttokansantuotteesta. Olennaista on kuitenkin se, että tämä on juuri yksi tapa laventaa sitä hyvin pientä potentiaalista kasvunäkymää, mitä tuossa äsken esittelin. Se tuo mahdollisuuksia uudelle liiketoiminnalle, uusille innovaatioille, joita Suomen talous kipeästi kaipaa. Kiitoksia. Ja nyt on aika siirtyä paneeliin ja pyydän lavalle niin kansanedustajat Kimmo Tiilikainen, Jouni Backman, Pirkko Ruohonen-Lerner ja Ville Niinistö. Olkaa hyvät. Ja myös paneelin kommentaattoriksi ovat lupautuneet toimitusjohtaja Pertti Korhonen Outotec, Martti Lievonen, Neste Oil-toimitusjohtaja ja hallitusammattilainen Kirsi Sormunen. Lämpimästi tervetuloa. Ja vielä bonuksena toki niin kokoomuksen Harri Jaskari ja lämpimät kiitokset erityisesti Harrille, joka lupautui paikalle niin hyvin lyhyellä aikataululla, koska Sirpa Pietikäinen joutui peruuttamaan niin kiitoksia Harri kun tulit paikalle. Mä menen tähän keskelle. Niin, tervetuloa arvoisat panelistit ja kommentaattorit minunkin puolestani. Meidän aikataulumme on sellainen, että kello 12 lopetamme. Ja sen takia toivon teiltä tiiviitä puheenvuoroja, jotta kaikki keskeiset näkökohdat saataisiin edes alustavasti esitetyksi. Tässä on esitelty Sitran McKinseyllä tekemää raporttia, joka todellakin kertoo sen, että näin kai voi sanoa varovastikin arvioiden tämä kiertotalous luo tällaisen 2 miljardin euron arvonlisäpotentiaali Suomen talouteen. Ja ensimmäinen kysymykseni kuuluu, mitä lainsäätäjien pitäisi tehdä, mitä eduskunnan pitäisi tehdä omalta osaltaan, jotta tämä mahdollisuus tulisi hyödynnetyksi. Kysymys kohdistuu kaikille. Aloitetaan vaikka Kimmosta, ole hyvä. Kiitoksia. Ensinnäkin täytyy tietysti uskoa, että meillä on mahdollista vaikuttaa siihen Suomen Pankin talousennusteeseen, että se ei ole semmoinen kiveen hakattu totuus, vaan täytyy etsiä keinoja, millä päästään parempaan talouskasvuun, jotta voidaan hyvinvointi säilyttää. Siinä tämä kiertotalous on yksi elementti, biotalous on toinen elementti ja ylipäänsä talouden virittäminen kestävän kehityksen periaatteiden mukaisesti. Ja se suunnan näyttäminen on tietenkin yksi tehtävä poliittisille päätöksentekijöille. Toinen asia on sitten aivan niin kuin konkreettisilla lainsäädäntö- ja budjettitoimilla poistaa esteitä, joita kiertotalouden menestyksellä on, ja toisaalta sitten tutkimus- ja kehityspanoksia varmasti tarvitaan, jotta pystytään se potentiaali hyödyntämään, ja se on sitten sitä budjettivallan puolella olevaa tehtävää. Kiitoksia, siinä oli selvät osviitat. Pirkko, ole hyvä. Kiitoksia.
suomalaista korkeatasoista osaamista täytyy ylläpitää nyt ja tulevaisuudessa. Eli opetukseen, koulutukseen, tutkimukseen, tuotekehittelyyn täytyy investoida, jotta me pärjäämme myös tulevaisuuden haasteissa. Ja tämä kestävä kehitys on tulevaisuutta. Ja toivoisin erityisesti, että tuotteiden laatua entisestään korotettaisiin, oli kysymys sitten kulutustavaroista tai rakentamisesta, jonka laadussa meillä on ollut aika paljon ongelmia viimeisten vuosien aikana. Eli rakentamisen osaamista, tuotteiden tekemisen osaamista pitäisi entisestään parantaa, ja mä uskoisin, että pidentämällä tuotteiden takuaikoja merkittävästi nykyisestä, niin me saataisiin enemmän laatua aikaiseksi. Otan ihan käytännön pienen esimerkin laitteista, jotka menevät helposti rikki. Pattereiden termostaatit, lattialämmitysten termostaatit, ne eivät kestä kuin ehkä 10 vuotta, ja sitten joudutaan kaikki uusimaan aina moneen kertaan. Ja tällaiset pikkuviat aiheuttaa todella paljon ongelmia kotitalouksille ja myös kustannuksia, joten laatu, korkea laatu eri tuotteissa on tärkeää. Sitten tämä jakamistalous ja second hand -markkinat, niiden kehittäminen on erittäin kannatettavaa, ja siihen me voitaisiin valjastaa noin 500 000 työtöntä, jotka haluavat tekemistä. Eli meillä on valtavasti potentiaalia ja resursseja myös työvoiman tarjonnassa nimenomaan, että saataisiin näitä työllistämisprojekteja enemmän. Ja ennen kaikkea kansalaisten tietoisuutta kiertotalouden eduista tulisi lisätä kaikilla tasoilla, niin kouluissa, päiväkodeissa, työpaikoilla, joka paikassa, koska ihmiset pääsääntöisesti haluavat edistää kestävää kehitystä. Eli tietoisuuden lisääminen on tärkeää. Kiitoksia. Vuorossa on Ville, ole hyvä. Kiitos. Ensinnäkin mä olen tosi iloinen, että täällä on tänään näin paljon väkeä. Se kertoo siitä, että kiertotalous kiinnostaa, ja hyvä niin. Mä olen oikeastaan tullut hyvin vakuuttuneeksi kiertotalouden merkityksestä jo vuosia sitten. Silloin kun aloitin ministerinä ja EU:n ympäristöministerien neuvostossa käytiin läpi niin kuin EU:n tulevaisuuden kasvunäkymiä, niin vaikka mä olen tällainen ympäristöihminen, niin mulla on ollut aina tärkeää niin kuin nähdä se, että ympäristöasioita ei hoideta kuntoon, jollei se ole sisällä talouden niin kuin peruskannattavuuslogiikassa. Ja sitten tänä aikana nämä asiat kulkevat vaan niin käsi kädessä, että talouttakaan ei saada pidettyä kunnossa ja talouskasvua ei saada luotua, jollei ympäristöresursseja käytetä tehokkaasti. Joten niin kuin ajan henki puhuu sen puolesta, että me saadaan lisää kasvua ja tuottavuutta sitä kautta, että kiertotalous otetaan sisään kaikkeen, mitä me tehdään. Yksi esimerkki tästä on vaan se, että EU-komissio laski silloin, kun resurssitehokkuus 2020 lippulaivahanketta käynnistettiin, että kun EU tuo tarvitsemista raaka-aineista noin 50% EU-ulkopuolelta, ja tämä määrä vaan lisääntyy ennen kaikkea fossiilitalouden riippuvuuden kautta, niin se syö itsessään kaiken sen talouskasvupotentiaali, mitä EU:ssa on, että se tulee vaan sitten tuonnin kautta, jolloin tämäkin osa, tämä resurssitehokkuus, osa kiertotaloutta, aivan välttämätön, jotta me saadaan sitä talouskasvupotentiaalia ylöspäin. Mutta kiertotaloushan menee pitemmälle, se ei vaan hyödynnä materiaaleja tehokkaasti, vaan se on uudenlaista yritysten välistä jakamista, eri sektorien välistä yhteistyötä, se, että ymmärretään, että energia, jäte, maatalous, ympäristösääntely, niiden pitää puhua keskenään. Ja sitten tullaankin siihen, että mitkä mun mielestä on ne olennaisimmat asiat, mitä julkinen sektori voi tehdä, niin on vähän uudenlaisia asioita, eli hallinnollisten esteiden purkua sen välillä, että jätettä voidaan hyödyntää materiaalina ja siitä voi tulla tuote, että lainsäädäntö ei voi estää sitä, etteikö voi käyttää tehokkaasti vaikka kierrätystuotekaasua tai kierrätyspolttoaineita. Sitten pitää varmistaa, että digitalisaatiokäytännöt saadaan sisään järjestelmiin niin, että valtio, julkinen valta edistää yhteiskunnan digitalisaatiota, ja sieltä tulee tämä niin kuin sen tuoma kiertotalouspotentiaali käyttöön niin kuin sähköisten palvelujen ja kuluttajarajapinnan kautta, koska kuluttajahan on aivan keskeinen osa
kiertotaloutta, että me ei pärjätä enää vaan sillä, että me tehdään vain isoja business-to-business-tuotteita, mutta sielläkin kiertotalous parantaa logiikkaa. Sitten innovaatiojärjestelmään se pitää saada sisälle, että ei saa tarkastella asioita niin sektorilähtöisesti siellä. Kaikki sektorit voi tehdä kiertotaloutta, ei vain joku yksi. Ja neljäntenä niin sanoisin, että julkiset hankinnat, siellä kunnat, valtio voi olla iso moottori sille, että otetaan vaikka niitä ravinnekierrätyshankkeita maataloudessa käyttöön, otetaan kunnissa käyttöön parempia jätteiden kierrätyslaitoksia, eikä vain massapolttolaitoksia, ja sitten saadaan sieltä niitä kotimaisia kasvuyrityksiä ja yrityksille vientinäkymiä. Että on vain niin kuin ministeri aikana kävi niin selväksi, että potentiaali on valtava ja siihen meidän pitää tarttua. Kiitoksia. Muistuttaisin vielä, että 2 minuuttia maksaa. Kiitoksia Ville. Näihin julkisiin hankintoihin palaamme vielä, jos aikataulu sen sallii. Sitten annan puheenvuoron toiselle entiselle ympäristöministerille, eli Jouni Backmanille. Jouni, ole hyvä. Kiitoksia. Itse olen myös kiertotaloususkossa. Uskon jo edelleen vahva, mutta on aika monta sellaista näkökulmaa, mitä kannattaa pohtia, jotka tässä tilanteessa tuottaa myös ongelmia. Se liittyy oikeastaan siihen, mitä Mari sanoi, downshiftaus. Jos kysymys ei ole siitä, niin asia hyvä kasvun työllisyyden näkökulmasta ja myös julkisen talouden näkökulmasta, mutta jos, ja nyt jossittelen, jos meillä kansalaiset ryhtyy vuokraa omaa asuntoaan matkailijoille, se on pois matkailubisneksestä, se on pois valtion alvituotoista. Jos kansalaiset ryhtyy lainaamaan autoaan tai muita tarvikkeitaan naapureille, se on pois alan bisneksestä, se on pois alvituotoista. Ja kun valtion alvituotot on 17 miljardia, niin jos lasketaan, että me saataisiin 10% pudotettua kulutusta, niin se on lähes 2 miljardia alvituotoista pois. Ja mä haluan heti alkuun niin kun nostaa tämän, että tässä pitää niin kun miettiä tässä tilanteessa hyvin tarkkaan myös tämän julkisen talouden näkökulma. Ja sen takia, kun kysytään keinoja, mitä lainsäätäjät voivat tehdä, niin tuossa Marin puheenvuorossakin tuli toive, että me otettaisiin kantaa myös verotukseen. Yleensä ymmärretään sitä, että meidän pitäisi antaa verokevennyksiä. Mutta tässä tilanteessa, kun meidän pitäisi tehdä noin 5 miljardin lisää sopeutus ensi vaalikaudella, niin en kyllä pysty lupaamaan kauheasti lisää veronkevennyksiä, millä asioita vietäisiin eteenpäin. Tämä oli vähän tämmöinen savolainen puheenvuoro tähän väliin. Kiitoksia. Se vaikutti valmiilta, eikä aloittamista vaille valmiilta savolaisen tapaan. Sitten Harri, ole hyvä. Kiitos. Tiiviisti alle 2 minuutissa toivot. 3 asiaa. Ensinnäkin meidän pitäisi myöskin poliitikkojen ymmärtää taloutta ja kiertotaloutta. Väitän, että joku meistä tulkitti, että se on downshiftausta. Väitän, että joku tulkitti, että se on pelkästään kierrätystä. Sitten jos me ymmärrettäisiin, mikä se koko kiertotalous oli, niin me kenties tietyllä tavalla noustaisiin tästä siiloutuneesta tilanteesta. Ja väitän, että meidän lainsäätäjillä, myöskin tietyillä virkamiehillä, on monta kertaa hyvin siiloutuneita näkökulmia oman alansa kannalta, joka tuhoaa sen kokonaisuuden. Tiedän nyt Villen kanssa keväänä taistellut vaikka jätehierarkiakysymyksistä ja onko tuotekaasu tuotetta vai jätettä, onko biopolttoaine jätettä vai tuotetta. Joissain muussa maissa Euroopassa se on sitä jo, ja tämä on ollut meidän yhtenä kiertotalouden esteenä tämä lainsäädäntö. Toinen näkökulma on niin kuin sitten mahdollistaa lainsäätäjä. Väitän edelleenkin, että meillä ajatellaan myöskin siinä suhteessa niin kuin liian kapea-alaisesti. TEM ajattelee jollakin tavalla, ympäristöministeriö ajattelee jollakin tavalla, kolmas ministeriö kolmannella tavalla, ja ei todellakaan ole kiertotalouden tapoja, millä tavalla sitten mietitään. Ja kolmantena sitten, että aidosti lähteä pilotoimaan ja tekemään niitä asioita. Kun puhuttiin lyhyesti tästä julkisista hankinnoista, niin kyllä se on kuule kunnan virkamies, joka pelkää kaikista eniten tekemään mitään virhettä, jonka takia tehdään taatusti kaikella vanhalla teknologialla, ettei joudu virkavirheestä niin kuin jokin syytteiden penkille. Että jotain ei pelätään niin paljon jotain uutta, että parempi tehdä vanhaa ja pikkuhiljaa hiipua pois. Kiitoksia.
Harri, näytät osuneen akupunktiopisteeseen. Mutta nyt tosiaan yritys elinkeinoelämän kommentaattoreilta, niin tässä tuli jo esille useampaan otteisen esteiden purkaminen, sitten nämä julkiset hankinnat, mutta myös aito huoli siitä, että mitä se saattaa tehdä tälle meidän talouden kysyntäpuolelle. Matti Lievonen, jos aloittaisit, niin tiiviit kommentit teiltä tähän äskeiseen. Kiitoksia, ja varmaan mietitte, että mitä öljy-yhtiön edustaja tekee täällä kiertotaloudesta puhumassa. Ja tuossa tuli aika hyvin esille se, että meidän pitää ymmärtää, mitä se kiertotalous on. Ja näyttää, että sillä on jonkunlaista konsensusta, mutta siinä on vielä paljon tekemistä. Mä tapasin tuon Villen muistaakseni 4-5 vuotta sitten ensimmäisen kerran, ja me puhuttiin tämmöisestä uusiutuvista tuotteista, uusiutuvasta dieselistä. Ja jos meidän yrityksessä olisi 6 vuotta sitten joku sanonut, että me ollaan maailman suurin kiertotalouden harrastaja tässä biopolttoainepuolella, niin kukaan ei olisi uskonut meitä. Tänä päivänä niin me ollaan globaali toimija kiertotaloudessa. Meillä on meidän uuden liiketoiminta, joka me aloitettiin tuossa 5-6 vuotta sitten. Sen liikevaihto on noin liki 3 miljardia. Se on kannattavaa ja se on globaalia. Silloin kun mä Villen tapasin ensimmäistä kertaa, niin meidän raaka-aineista oli 95% oli raakaa palmuöljyä, jota hän inhoaa, ja niin me moni muukin. Mutta siitä lähtien me ollaan ruvettu näkemään tätä kiertotaloutta ihan eri tavalla. Tänä päivänä meillä on yli 60% on jätteitä ja rasvatisleitä. Se tarkoittaa sitä, että siitä melkein 3 miljardista niin on yli 2 miljardia tulee jo kiertotaloudesta. Ja tämä tarkoittaa sitä, että miten me voidaan mennä eteenpäin näissä asioissa, niin on tämä lainsäädäntö on yksi juttu, millä me päästään eteenpäin. Että on pitkäjänteinen lainsäädäntö, sitten tuetaan sitä kasvua. Että mä en ole ihan Jounin kanssa samaa mieltä siitä, että ruvetaan katsoa se alvin perään. Että se on vähän samaa tuolla meidänkin yrityksessä. Jos mä olisin sanonut, että katsotaan nyt vaan tämän palmiolian perään, että se on varmaan meille hyvä. Nyt meillä on 13 erilaista raaka-ainetta, mistä me tehdään sitä maailman parasta uusiutuvaa, joka vähentää 5 miljoonaa tonnia kasvihuonepäästöjä viime vuonna, kun Suomen koko liikenteen kasvihuonepäästö oli 4 miljoonaa tonnia. Niin nämä on niitä asioita, että kun sä luot uutta, niin sä saat sitä. Kun me pelätään, että kun me tehdään joku muutos, niin meillä loppuu alvin tulo. Päinvastoin siitä voi tulla moninkertainen, kun me saadaan uutta liiketoimintaa. Eli kyllä mä näen sillä tavalla, että pitää ravistella rakenteita, pitää lähteä niistä liikkeelle. Siellä oli tätä julkista hallintoa, me tullaan varmaan niihin kysymyksiin, mutta me pystytään luomaan ja tekemään paljon yhdessä, jos me vaan halutaan, ja näyttää maailmalle. Kiitoksia. Loit juuri uskoa. Kirsi, ole hyvä. Joo, kiitos. Aloittaisin tästä paljon täällä perään kuulutetusta kasvusta, josta ministeri Sailas myöskin puhui, ja siitä näkökulmasta, niin me ehkä katsotaan nyt tässäkin keskustelussa välillä tätä kiertotaloutta liian kapeasti. Se ei ole ainoastaan kiertotalouden hyödyntämistä ja edellytysten luomista Suomessa, vaan se on nimenomaan katsomista ulospäin tästä, mistä Matti Lievonenkin puhui, että kuinka me löydetään sellaisia mahdollisuuksia kiertotaloudesta ja siitä tosiasiasta, että monista raaka-aineista tulee olemaan kova pula maailmalta, missä Suomella on vahvuuksia. Ja ehkä hieman kanssa tässä puhtaasti tämän agendan ulkopuolella, mitä tuossa McKinseyn selvityksessä oli, niin ne kaikkein kriittisimmät raaka-ainepulat tai tavallaan niin kuin kasvupaineet tulee olemaan maanviljelysmaassa ja puhtaassa vedessä, 150% ja 250%, joka tarkoittaa sitä, että meidän on katsottava uudella tavalla sekä veden kierrättämistä, vaikkei meillä itsellämme olekaan tarvetta siihen Suomessa. Meillä on paljon puhdasta vettä, meillä on paljon myöskin osaamista, jota me voisimme hyödyntää ja viedä tätä vesiteknologiaa, vedenpuhdistusta, veden kierrätystä, jota tehdään suuressa mittakaavassa sellaisissa maissa, jossa ei ole pääsyä niin puhtaan veden lähteille. Niin kun tämmöisellä markkinamahdollisuutena, samoin kuin tuo biopaltti aina on nähty öljyliiketoiminnassa. Ja ihan vastaavalla tavalla niin fosforin kierrättäminen tai sen hyödyntäminen kierrätetyn veden tai kierrätystä lietteestä,
niin maatalouskäyttöön on toinen asia, joka ratkaisisi muitakin ympäristöongelmia, muun muassa Itämeren suhteen. Eli tämä koko kysymystä pitää katsoa laajemmin, pitää katsoa globaalisti, ei ainoastaan sitä, mitä me täällä Suomessa tehdään. Mutta toki kaikki nämä kommentit, mitä tässä näissä ensimmäisissä puheenvuorossakin tuli, niin on ihan aiheellisia. Me pitää panostaa tutkimukseen, tuotekehitykseen, innovaatioihin ja totta kai myöskin lainsäädännön voimin siihen, että luodaan hyvät edellytykset yritystoiminnalle ja sellaiselle, joka myöskin menestyy ja on kilpailukykyinen globaalisti, mutta sen täytyy olla markkinalähtöistä. Lainsäädäntö ei sitä synnytä, että sen täytyy olla se ajatus, että se on markkinalähtöistä ja mitkä on ne osa-alueet, missä Suomessa on suuria vahvuuksia. Kiitoksia. Ja Pertti. Ehkä mä aloittaisin samalla tavalla kuin Matti tuossa kysymällä, tai että moni varmaan ihmettelee, että mitä kaivosteknologiayhtiön toimitusjohtaja tekee tämmöisessä paneelissa. Mutta OTTEKin missiona on maailman luonnonvarojen kestävä hyödyntäminen ja alleviivattuna tämä sana kestävä. Ja meidän liiketoiminnasta noin 87% on ympäristötuotteita ja palveluita tänä päivänä OECD-kriteerien mukaisesti. Ja me nähdään, että sekä tämä metallien ja mineraalien raaka-aineiden primäärituotannon tekeminen kestävästi, että sitten tämä tuotesuunnittelu, ratkaisusuunnittelu, joka täytyy tehdä kierrätyksen mahdollistavasti, että sitten raaka-aineiden kierrätys tulee olemaan keskeisesti se tapa toimia tulevaisuudessa, koska kun väestö kasvaa, maailmassa keskiluokan koko kasvaa, tulee 3 miljardia uutta kuluttajaa, tämä maapallo ei vain kestä tätä nykymenoa. Ja me lähdetään siitä, että on astuttava siihen uuteen paradigmaan rohkeasti, koska tämä tulee olemaan se välttämätön tulevaisuus, että kierrätystalous, resurssitehokkuus, siitä tulee niin kuin välttämätön pakko. Mutta tämä myös sitten avaa valtavan suuria mahdollisuuksia. Ja me kuultiin Matin puheenvuoro siitä, että mitä Neste Oil on tehnyt. Siinä on yhtiö ottanut ison riskin, siinä on ollut merkittävä visio, että tänne tullaan menemään. Yhtiö on lähtenyt sitä tekemään ja tekee siitä hienoa liiketoimintaa. Mutta nyt sit ehkä mun kysymys sit panelisteille olisi se, että jos me muistellaan Michael Porterin jo kauan sitten julkistamaa tutkimusta tai kirjaa Competitive Advantage of Nations, niin siinähän se perusteoreoma on se, että sellaiset, että yhtiöille globaalin kilpailukyvyn syntylähde voi olla haastava kotimarkkina. Eli kotimarkkinassa on pitänyt luoda jotakin uutta, ratkaista haastavia ongelmia, tehdä uusia innovaatioita ja sitten siitä syntyy jotakin, joka onkin globaalisti arvokasta ja siitä syntyy uutta liiketoimintaa, vaikka nyt tämä Neste Oilin keissi. Ja se, mikä minua vähän huolestuttaa ja ihmetyttää, on se, että minkä takia Suomessa me ollaan niin paljon jäljessä esimerkiksi muita Pohjoismaita, mitä tulee meidän ambitiotasoon kierrätystaloudessa tai vähähiilisessä taloudessa, resurssitehokkuudessa. Miksi esimerkiksi julkisen sektorin agendalla tämä asia on aika heikosti edelleenkin läsnä? Et mistä johtuu, että me ollaan myöhässä heränneitä ja mitä nyt sitten pitäisi tässä tapauksessa sitten poliitikkojen valtiovallan toimesta tehdä, että me uskallettaisiin ja meillä olisi rohkeutta asettaa ihan toisenlaiselle tasolle se rima Suomessa. Hyvä. Pertti, juuri haastoit nyt vastaamaan, eli mä annan Jounille ja Harrille pikavastaukset ja jos ehditään, niin ottaa Villekin. Ihan tiiviit. Hyvin tiiviisti varmuuden vuoksi. Totesin, että olen kiertotaloususkossa, enkä katso sitä Alvin näkökulmasta. Se liittyy siihen, että meidän pitää muuttaa lainsäädäntöä, jos me mennään kiertotalouteen. Ja sen takia esimerkiksi vaikka veropolitiikka. Ympäristöperusteiset verot, ok, mutta eihän nyt julkisen talouden tulevaisuutta voi rakentaa sen varaa, että meillä on pienenevät verotulot. Koska ympäristöverojen tarkoitus on pienentää verotuloja. Ja silloin se ei käy verotuksen pohjaksi. Ja sen takia sama koskee tätä, että kun meillä nyt puhutaan tässäkin kaikki muut valisti norminpurusta, niin nopein tehokkaan keino on normien lisääminen, jos aiotaan tehostaa kiertotalouteen pääsyä. Mutta elinkeinoelämä vastustaa normien lisäämistä, päinvastoin vaaditaan niihin vähentämistä. Ja Harri. Sanoit, että haastava kotimarkkina, että me ollaan Suomi jäljessä. Oikeastaan toistan, mitä vähän sanoin, että suurin syy on tietyllä tavalla pelko uudesta. Tuntuu, että suomalainen vähän kansanluonne, että kun menee huonosti, niin
vähän niin kuin piiloudutaan ja toivotaan, että joku niin kuin pelastaa siinä asiassa. Ja se liittyy näihin julkisiin hankintoihin erityisesti, että tehdään sitä vanhaa mallia. Nyt Sitralle ehdotankin esimerkiksi tekemään vaikka tällaisen virkamiesten ja paikallispoliitikkojen uskallusrahaston, joka olisi, että voi tehdä vähän jotain uutta, jos se meneekin pieleen, niin Sitra maksaa. Jotta tämä ei jäisi viimeiseksi kommentiksi, niin mä nyt annan sittenkin niin Villelle ja puheenvuoron ja Kimolle pikavastaukset tähän Pertin haasteeseen. Ensinnäkin Matti ja Pertti on nykyään kiva kuunnella, kun semmoinen olo, että 10 vuotta sitten me ei oltaisi ehkä puhuttu ihan samaa kieltä, mutta nyt me ollaan ihan sama asian sanansaattajia. Että se kertoo, että niin kuin maailma on aika paljon kuitenkin muuttunut ja kiertotalous niin kuin on niin sisällä monien yritysten bisneslogiikassa. Ja itsekin on sitä mieltä, että se on se tapa pelastaa myös ympäristöä. Tämä puhtaan veden puute, mikä tuli teiltä, niin kuin, että Kiinassa loppuu 20 vuodessa puhdas vesi. Ja silloin me tullaan just siihen, että Suomessa pitää ottaa käyttöön sellaisia innovaatioita, jotka paitsi Suomessa on edelläkävijä teknologiaa, mutta jolla on valtava kysyntä maailmalla. Ja mä näkisin, että se rohkeuden puute on yksi. Julkisissa hankinnoissa ollaan tosi varovaisia. Ja siinä on, mun mielestä Jounilla on tietty pointti, että yrityselämänkin pitäisi pystyä yhdessä katsoa, että miten niin kuin sääntely olisi eteenpäin katsovaa, tulevaisuuden kasvua luovaa, eikä vaan niin kuin, muutosta jarruttavaa. Tämä pätee niin elinkeinoelämään kuin julkisen sektoriin, että välillä ajatellaan, että sääntelyllä yritetään estää maailman muuttumista. Ei, sääntely ei voi estää maailman muuttumista, mutta sääntely voisi edistää meidän sopeutumista siihen uuteen bisneslogiikkaan niin julkisen sektorin tehokkuudessa kuin elinkeinoelämässä. Ja tässä olisi yhteinen haaste. Kimmo Salama, kommentti. Pertti puhuu asiaa. Se oli se Salama-kommentti, mutta jos pikkasen laveammin, niin jos maailman isot ongelmat on ilmastonmuutos, luonnonvarojen hupeneminen, ruoan ja veden puute, niin silloin kaiken järjen mukaan ne ratkaisut, joilla näitä isoja ongelmia ratkaistaan, niillä on kysyntää maailmassa, joten Suomen kannattaa keskittyä maailman isojen ongelmien ratkomiseen. Ja siitä se lähtee. No annetaan Matille vielä ja sitten mennään eteenpäin, kuten TV-tenteissä sanotaan. Tässä tuli aika mielenkiintoinen, että tässä me nähdään, että miten tämä kun yrityselämässä ja kun politiikassa, niin sitten me yleensä me ruvetaan ottamaan yksi asia ja sanotaan, että joo, mutta yrityselämä haluaa vähemmän sääntelyä. Se ei ole missään tekemisessä tämän asian kanssa, missä me täällä keskustellaan. Jos me ajatellaan clean techia, mistä me Suomessa nyt rummutetaan, että Suomi on clean tech-maa ja meillä on hienoja juttuja, Mutta sitten kun me tullaan pääkaupunkiseudulle, niin missä se suomalainen clean tech täällä näkyy? Meillä Suomessa on ST1, joka tekee etanolia. Meillä on UPM, joka tekee uusiutuvaa dieselä. Meillä on Neste, joka tekee uusiutuvaa dieselä. Meillä on pääkaupunkiseutu, jossa on NOX-päästöt ja muut on niin kuin maan suurempia, mitä meidän öljyjalostamon päästöt on tuossa vieressä. Ja sitten kun me aina otetaan yksi osa, se mitä puhuttiin tästä siiloutumista, otetaan yksi osa, että ei tämä kestä, koska tämä menee näin. Niin tässä me tullaan, että jos sulla on puhtaampi liikenne, sulla on vähemmän terveysriskejä, vähemmän hengityssairauksia ja muita. Me pitäisi katsoa kokonaisuus ja tuoda niitä alueellisia, joista me saadaan oikeasti hyviä tuloksia. Ja ne on niitä näyteikkunoita maailmalle. Kukaan ei usko, jos ne tänne tulee Kiinasta katsoa, että me ollaan cleantech-maa, ne ajaa tuosta jonkun paikan ohi ja siellä on hirvittävä hiilikasa. Uskooko ne, että me ollaan cleantech-maa? Miettikää. Et meillä on paljon, missä me voitaisiin tehdä ja yhdessä nimenomaan poliittisen ja yrityselämän kanssa. Me pystyttäisiin tekemään showcaseja, millä me voidaan näyttää, ne on hyviä, josko ne tuottaa hyvää. Konkreettinen esimerkkihän tässä on se, että meillä on edelleenkin tuo hiilikasa tuossa, ja me ollaan kuitenkin, halutaan olla biotalousmaa, niin tämä varmaan täytyisi muuttaa. Sitten toinen kysymys on, että meillä on maailman hienoin teknologia tuottaa bioetanolia ja biodieseliä, mutta kuitenkin pääkaupunkiseudun bussit ajaa ihan normaalilla, isopäästöisellä, fossiilisella polttoaineella. Että miksi ne ei aja suomalaisella biopohjaisella polttoaineella? Mutta me halutaan Raimon kanssa puhua seuraavaksi jätteestä. Palataan näihin vielä. Puhutaan toki jätteistä, mutta ensiksi haluaisin kyllä yhtyä niihin ajatuksiin, joita Harri ja muutkin tässä ovat esittäneet, että suomalaisessa yrityselämässä ja yhteiskunnassa laajemminkin vallitsee tämmöinen tietynlainen apatia, riskiottohalun ja kyvyn puute. Onneksi näihin meidän kommentaattoreihimme liittyy ihan muita ominaisuuksia. Saamme loistavia esimerkkejä siitä, että kaikki emme ole yhtä apaattisia saamattomia. Mutta mennään tosiaan jätteisiin, kun Veerasta ehdotti.
Mä kohdistaisin tämän kysymyksen nyt ensiässä vaikka Pirkolle ja katsotaan sitten mahdollisia muita puheenvuoron käyttäjiä. Eli kysymys kuuluu, että miten saataisiin jätteiden käsittelyn painopistettä siirretyksi kierrätystä ja uudelleenkäyttöä suosivaan suuntaan? Ole hyvä. Kiitos. Ennen kaikkea kuluttajien kohdalla, kun ajatellaan, niin tästä kaikesta kierrättämisestä täytyy tehdä mahdollisimman helppoa. Sen pitää olla lähellä. Ja sitten hyödyt pitää olla konkreettisia, että taloudellisia hyötyjä ja sitten pelkästään se, että saa hyvän mielen jostakin eettisesti hyvästä toiminnasta, hyvästä kuluttamisesta, niin sekin on iso arvo. Ihmiset nykyään arvostavat puhdasta ympäristöä, luontoa ja sitä kautta eettistä kuluttamista, kierrättämistä. Ja uskoisin, että erityisesti nuoret ovat vastaanottavaisia ja nyt on aika otollinen siihen, että saataisiin mahdollisimman runsaasti kuluttajia omaksumaan näitä asenteita. Ja nämä tällaiset kulutustottumukset, nehän omaksutaan kodissa, koulussa, lähipiirissä, niin uusi asenne kasvatus olisi ihan paikallaan ja opittaisiin arvostamaan semmoista vanhanaikaista säästämistä, että säästämisestä pitäisi tehdä tavallaan uudestaan hyve, niin kuin se on ollut joskus kymmeniä vuosia sitten, ja sitä kautta varmaan saataisiin ihmiset kiinnostumaan. Kiitoksia. Olen tässä varannut Joudelle mahdollisuuden esittää mielipiteensä. Ole hyvä. Tämä jätekysymys on hyvin mielenkiintoinen sen takia, että kun aikaisemmin sanottiin, että on raha kuin roskaa, niin nykyisessä on toisinpäin, että roska on rahaa. Ja ensin meillä Savonlinnassa kunnat rakensivat ison hienon jätelaitoksen, johon jouduttiin investoimaan todella paljon. Ja sitten tuli ongelmaksi se, että sinne ei tullutkaan niin paljon jätettä kuin oli laskettu sen investointikustannuksen osalta. Ja ruvettiin katsoa, että mihinkä sinne hävisi, niin ne hävisi sinne matkalla pois, kun niitä jätteitä kierrätettiin enemmän kuin oli ollut laskelmissa tarkoitus. Ja sen jälkeen jouduttiin sitten pohtimaan, että kuka se jätteen omistaa. Ja se mielestäni osoittaa taas sen, että lainsäädäntö ei ole ihan ehkä kestänyt mukana, ei ole mietitty niitä investointeja, mitkä on EU-lainsäädännön kanssa kunnat pakotettu tekemään uusiin hienoihin jätelaitoksiin. Mm. Et kun kiertotalous iskee siihenkin päälle, niin liiketoimintamalli menee ihan uusiksi. Ja tässä mielessä tässä on paljon lainsäädännössä vielä mietittävää ja sillä on isoja vaikutuksia myös kuntatalouteen. Kiitoksia. Siinä tuli konkreettinen esimerkki kotikulmilta ja sitten Ville, ole hyvä. Jätepolitiikka on niin kuin jännä sektori siinä mielessä, että siinä business syntyäkseen tarvitsee sääntelyä, koska jollei ole kierrätysjätehierarkiaa, niin ei ole sitä insentiiviä alkuvaiheessa tehdä niitä ratkaisuja. Dumppaaminen on perinteisesti ollut edullisempaa, kun ulkoiskustannukset ei ole sisällä tuotteiden hinnassa. Mutta kun luodaan niin, että saadaan ne ulkonaiskustannukset, ympäristövaikutukset yhä enemmän tuotteen hintaan sisään, niin se pitäisi se jätepolitiikka rakentaa niin, että se menisi markkinalogiikan mukaan se hyödyntäminen kuitenkin sitten sen sääntelyn puitteissa. Ja nämä kaksi asiaa on niin kuin haasteellisia. Tarvitaan sääntelyä, mutta sääntelyssä ei saa estää uusien tuotteiden käyttöönottoa. Ja Suomessa niin me ollaan oltu hyviä perinteisessä materiaalikierrätyksessä, esimerkiksi paperin kierrätyksessä. Meidän metsäteollisuuden kokonaisklusterin osaamista liittyy siihen paljon, mutta meillä olisi paljon enemmän saatavilla, kun me hyödynnettäisiin paremmin vaikka muovia, nostetaan sen kierrätysasteita. Sitten meillä on Suomessa hyvää teknologiaa kierrätyspolttoaineen tuotekaasun kehittämisessä, mutta suomalaiset kunnalliset jäteyhtiöt ei, ja nämä seudulliset jätehuoltoyhtiöt ei ole hankkinut näitä ratkaisuja kauheasti käyttöön, vaan jos haluaa Valmetin parasta teknologiaa katsoa, niin pitää mennä Westerosiin. Että on esimerkki siitä konservatiivisuudesta. Eli pitäisi laskea kansantalouden, niin kuin yritysten kasvun ja uuden teknologian käyttöönoton ja siitä tulevien vientinäkymien hyöty mukaan, kun julkinen sektori tekee investointeja, ja pitää laskea elinkaarivaikutukset mukaan. Ja tällä hetkellä niin nämä investoinnit jätepuolella on vähän liian perinteisiä. Sitten yksi ongelma on se, missä ministerinä olin vähän huolissani, että jätelainsäädännössä tämä on vähän liian niin kuin helposti niin kuin monopolisoitumassa näille kunnallisille seudullisille jätehuoltoyhtiöille ja meidän pitää varmistaa, että se palomuuri toimii, että vaikka viranomaisen pitää tietää, mihin jäte menee
niin se ei tarkoita sitä, että se menee vain kunnallisten jätehuoltoyhtiöiden massapolttolaitoksiin, vaan nämä uudet yksityiset yrittäjät, että niillä olisi markkinoilla tiraa. Tässä meillä on haasteita tällä hetkellä Suomessa. Taputukset täältä Harrille seuraava, mutta tässä oli Harri ja Kimmo vielä halusi kommentoida jätettä, ja toivoisin, että sanoisitte myös konkreettisesti, että miten korjaisitte sitä lainsäädäntöä, kuten Ville tuossa äsken mainitsi. Korjaisin muuttamalla koko jätehierarkian uusiksi, että tulisi silloin, kun tapahtuu jätteen jatkojalostus, se olisi jo tuotetta, eikä se jatku olemaan jätteenä. Suomi on tekemässä niin kuin todella tyhmiä ratkaisuja. Ne on monopolisoinut jätteen, joka on muuttunutkin tuotteeksi ja kullaksi. Sitten tehdään jätteenpolttolaitoksessa, poltetaan ne hyvät fraktiot, joissa voitaisiin tehdä paljon paremmaksi. Tampere teki todella typerän päätöksen. Toivon, että Turku ei tee sitä typerää arinapolttolaitosta sinne, vaan tekee sen uuden kiertotalouden mallin mukaisen kuvion. Se olisi sellainen, että meillä olisi pilotteja Suomessa eikä Westerosissa, niin sitten meillä olisi Eurooppaan ja maailmalle mahdollisia. On todella tyhmää, että kiinalaiset tulee tänne Suomeen ja sitten suomalaiset firmat sanoo, että sori, meillä ei ole yhtään esimerkkiä, lähdetään Ruotsiin. Aivan järjetön tilanne, muutetaan politiikkaa, ensin jätehierarkiaa kuntoon. Tämä oli kyllä tamperelaiselta harvinaisen itsekriittinen puheenvuoro. No mutta Turku kuitenkin mainittiin. Kyllä. Sitten se on Kimmo. Joo. Joo, tästä jätteestä, niin helposti aina se ajatus menee sinne omaan roskapussiin, mikä on meille se tutuin asia, mutta suomalaiset on hyvin valistuneita tässä kotitalousjätteen kierrätyksessä. Sen sijaan paljon suuremmat jätevirrat ja paljon suuremmat mahdollisuudet tähän kiertotalouteen on sitten teollisuuden ja liiketoiminnan jätevirroissa, mitkä on volyymeiltaan aivan toista luokkaa. Tässä kysyttiin, että mitä voitaisiin tehdä, jotta jätteiden hyötykäyttö vaikka etenisi. Keskusta kokosi viime syksynä 101 tämmöistä turhaa normia vihkoseen, mitä Suomessa on. Tervettä järkeä pitäisi käyttää. Tässä muutama sattuu osumaan aika nappiin tämän kiertotalouden kanssa. Ja otan nyt esimerkin, mikä samalla kertoo, että mikä on hyvä normi, mikä huono normi. Ei ole olemassa, että normit on pelkästään hyviä tai huonoja, vaan sekä että. Esimerkiksi tuhkat. Kun uusiutuvaa energiaa tuotetaan, metsähaketta käytetään entistä enemmän, syntyy entistä enemmän tuhkaa. Se tuhkahan pitäisi kiertotalouden hengessä pystyä palauttamaan metsään, mistä se on tullutkin, arvokkaat ravinteet kiertoon. No, lannoitelainsäädäntö on hyvä normi, koska se säätelee, että minkälaisia pitoisuuksia nyt sitten siinä lannoitekäyttöön palautettavassa tuhkassa pitää olla. Hyvä, pidetään siitä kiinni, ettei ympäristöä turmella. Huono normi on sen sijaan se, että sitten lähdetään rajoittamaan sitä, että saako tuhkia tai erilaisia teollisuuden kuonia sekoittaa toisiinsa, jotta saataisiin sitä lannoitelain täyttävää loppulannoitetuotetta ja tuhkaa. Ja niinpä meillä on täällä ehdotus, että luovutaan siitä eri sekoitussuhteiden määrittelystä, kunhan lopputuote, se metsään kierrätettävä tuhka, täyttää lannoitelainsäädännön hyvää. Poistetaan turhaa byrokratiaa, pidetään ympäristöä suojeleva normi, mahdollistetaan järkevä kansantalouden mukainen toiminta. Siinä esimerkki. Nyt on pakko antaa pikakommentit niin Matille ja Pertille, mutta ihan salamakommentit. Meillä täytyy puhua vielä, anteeksi Kirsi, no sitten koko rivistö pikaisesti. Isoin puute on siinä, että Suomihan, enkä anna mitään poliittista kantaa, mutta Suomi on osa Eurooppaa nyt. Ja Euroopassa on jätedirektiivi, joka on vuodelta 90 jotakin, joka ei tunne esimerkiksi uusiutuvia polttoaineita, vaan se lasketaan energiatuotanto, eli alhaisimman kategorian jätteeksi. Ja tässä on niin kuin valtava, joka iskee nyt just meidän suomalaisen kolme yrityksen liiketoimintaa, ja Suomen hallitus on ja ministeriöt ja muut on tämän asian puolessa pistämässä eteenpäin, mutta Euroopassa on se vaha puoli, että on 28, meillä ei ole sisämarkkinoita esimerkiksi tähän biopuolelle ollenkaan. Ja ne on niitä isoja juttuja, jos me mietitään koko Raimolta kysyttiin Suomen taloudesta, niin aika vähän me puhutaan sisämarkkinasta Euroopasta, mikä on maailman suurin yksittäinen sisämarkkina-alue. Ja kyllä se nämä jätteet ja kaikki kuuluu myös sinne, koska meillä on sitä osaamista ja me voitaisiin hyödyntää sitä. Eli jätedirektiivit kuntoon, jossa tämä ei ole taas nytkään, ei tule naisille, ei saa ottaa tätä henkilökohtaisesti, mutta otetaan jäte-eläinrasva. Me ollaan maailman suurin toimija siinä, mutta esimerkiksi Saksassa me ei voida tehdä siitä polttoainetta, koska siellä paikallinen kemianteollisuus on
lopannut sen sillä tavalla, että on tärkeämpää, että se jäteläärasa menee oleokemikaaleen, mistä tehdään huulipunaa. Sitten tulee kysymys siitä, että jos meillä on ne Raimon mainitsemat kaikki epäkohdat tässä maailmassa, puuttuu, kasvihuonekaasut lisääntyy, niin kumpi on tärkeämpää, että puolitetaan niitä päästöjä uusilla tuotteilla vai se, että me tehdään niistä myös niitä kaunistumistuotteita, koska niitä voidaan tehdä myös muualta. Eli ei ole sisämarkkinoita, ei ole jätehierarkia, lainsäädäntöä, mikä avaisi markkinat kaikille eurooppalaisille toimijoille. Mä olen ainakin valmis loppumaan huulipunasta hyvän asian vuoksi. Kirsi, ole hyvä. Joo, hyvä esimerkki sekä siitä, kuinka suuri merkitys kuluttajakäyttäytymiselle ja siihen vaikuttamisella on, samoin kuten tässä myös mainittiin, että lainsäädännöllä pystytään myöskin luomaan toimintaedellytyksiä tämmöisen uudenlaiselle kierrätystaloudelle, niin on vanhassa työhistoriassa, eli elektroniikkajätteen ja matkapuhelinten kierrätys, jossa ne isot ongelmat liittyy tietysti myöskin modulaarisuuteen ja siihen käänteiseen logistiikkaan, miten se keräys saadaan tehokkaasti tehtyä, että saadaan ne arvokkaat raaka-aineet sieltä täyteen, ja siinä varmasti myöskin sitten niin viranomaisilla olisi vielä tekemisen paikka, mutta että yhtä lailla se liittyy kuluttajakäyttäytymiseen ja siihen, että kuinka pystytään vaikuttamaan siihen, että tehdään niin kuin ne oikeat toimet ja tehdään se kierrättäminen mahdollisimman helpoksi. Että se ei ole ongelmallista, jotta se ongelmalla jäte sitten silloin, kun se puhelin on elinkaarensa loppupäässä, niin ei päädy kaatopaikalle roskakorin kautta. Mutta että ehkä niin kuin esimerkki tästä regulaatiosta, sen puutteesta ja sen myöskin niin kuin epämääräisyydestä, niin on tämmöinen niin kuin kansainvälinen käytäntö ja regulaatio liittyen elektroniikkajätteen kierrätykseen, joka on jättänyt sinne sellaisia porsaanreikiä, että niin kuin suuretkin yhtiöt niin käyttävät sitä hyväkseen ja dumppaavat elektroniikkajätettä second hand tuotteena kehittyviin maihin. Ja jos ei tätä saada tukittua, niin sitten tulee vastareaktio, ja niin kuin on tullutkin usein kehittyvä maa, niin jo vuosia sitten niin kielsi kaikkien elektroniikkaromun tuomisen ja second hand tuotteiden tuomisen. Siinäkin tapauksessa, että siellä oli täysin toimivia tuotteita, eli sanoit, että siinä on myöskin sekä yrityspuolella että lainsäädännöllä on paljon tekemistä, että ne tuotteet, jotka ovat vielä niin kuin uudelleen huolettavissa ja käytettävissä, niin voidaan tuoda markkinoille sitä kiertotalouden puitteissa ja sitten muu jäte taas hyödyntää, arvometallit ynnä muut. Kiitoksia. Ja Pertti, oliko jätteeseen vielä suoraan? No oikeastaan, tämä on ihan relevantti kommentti, eli kyynikoille sanoisin, ja ehkä niitä on vähemmän tässä salissa, mutta mä sanoisin niille kyyniköille, jotka kysyy, että no kun Suomessa on vain 5 miljoonaa ihmistä, että eihän meidän päästöillä tai muilla ole niin kuin mitään merkitystä globaalissa mittakaavassa, niin näille mä sanoisin, että kun Raimo totesi tuossa, että tosiaankin meidän rakenteellisesti edellytykset kasvuun on alle 1%, me tarvitaan jostakin kipeästi talouskasvua, että me voidaan niin kuin pitää kiinni niistä asioista, mitä on meille arvokkaita Suomessa. Ja silloin nimenomaan näiden maailman isojen ongelmien ratkaisu ja niihin keskittyminen ja se, että meillä on kotilaboratorio täällä, missä meillä on referenssejä, me otetaan riskejä, me lähdetään tekemään niitä ja me tehdään siitä niin kuin uutta vientibisnestä, niin tätä asiaa kannattaa tehdä. Tämä Kimmon pointti oli erittäin hyvä. Hyvä. Meidän täytyisi ehtiä puhua vielä julkisista hankinnoista. Eli oliko Jounilla ja Villellä ihan suorat kommentit näihin äskeisiin? Annetaan ne. Kolme sekuntia. Elektroniikkaromu, hyvin tärkeä, modulaarisuus. Miksi on pitänyt ottaa niin pitkään, että vasta nyt Google tuo kännykän, joka on modulaarinen, mihin voi vaihtaa ne osat, ettei tarvitse pistää kokonaan elinkaaren jälkeistä pois. Välillä aina ihmettelee, missä on tuotekehitys. Oikeastaan enemmän siihen, mitä jo Kimmo sanoi, mutta siis hyvä esimerkki tavallaan, että meidän pitäisi yhdessä eri etujärjestöjen ja ryhmien niin kuin kyetä niin kuin miettimään just eteenpäin katsevelevaa sääntelyä ja rahoituskannustimia. Nyt nämä maataloustuet on hyvä esimerkki siitä, että kaikki on sitä mieltä, että lantaa pitäisi kierrättää tehokkaammin, separoida paremmin, ottaa ravinteita kierrättäviä biokaasulaitoksia käyttöön. Mutta kun pelkästään maatalouden niin kuin tukirahat ei siihen riitä, että MTK on sitä mieltä, että ne pitää mennä ensisijaisesti viljelijän toimeentuloon, niin sitten puolustetaan vanhaa rakennetta ja rahat ei riitä näihin uusiin ratkaisuihin, jolloin teknologia jää tulematta ja tuottavuus- ja kannattavuuskehitys heikkenee. Eli meillä on tämä ongelma, että kun me puolustetaan niin paljon niillä vähillä rahoilla, mitä valtiovallalla on, niin vanhoja rakenteita ihan perustellusti, koska perustoimeentulokin on tärkeää, niin sitten pitäisi kuitenkin uusiin ratkaisuihin liittää rahaa, ja meidän järjestelmässä tällä hetkellä sellaisia rahoja ei ole esimerkiksi kierrätysratkaisuihin riittävästi. Kiitoksia. Mennään sitten eteenpäin, ja niin kuin Veera tuossa totesikin, niin
ja täällä on jo puhuttukin hiukan julkisista hankinnoista. Millaisena näette julkisten hankintojen roolin kiertotalouden edistämisessä? Mitä siinä pitäisi tehdä? Tässä kävi jo ilmi, että mitä kuntien virkamiehet ajattelevat ja toimivat. Jos se näin on, niin varmaan täytyy löytyä sitten keinoja, millä saadaan tilannetta korjatuksi. Otetaan tuolta Harrista vaikka ja tullaan sieltä tänne päin sitten. No ensinnäkin näen, että julkisten hankintojen rooli voisi olla todella, todella iso. Jos puhutaan, että julkisten hankintojen vuotuinen niin kuin euromäärä on 32 miljardia, niin miettikää, minkälainen miljardin määrä se olisi myöskin innovaatiopolitiikan välineenä, jos sitä tehtäisiin suurella tavalla. Mä näen suurena ongelmana se, että vähän niin kuin syytetään toisiaan. Sitten kun mennään sinne paikallistasoon, sanotaan, että kyllä me tehtäisiin, mutta kun hankintalaki estää. Ja sitten taas kun mennään TEMiin ja valmistelevien virkamiehen sanoo, että ei hankintalaki mitään estä. Eli loppujen lopuksi olisi mahdollista tehdä, mutta nyt mennään taas siihen ehkä pelkoon ja asenteeseen. Mennään tällaisena lakimiesnäkökulma, kaikki kunnia lakimiehille, ettei vaan tehdä virhettä, taikka ei tapahdu mitään, että riski toteutus. Ja taas mennään siihen Sitran uuteen rahastoon, joka lanseerataan tänä keväänä, liittyen tähän riskirahastokuvioon, että hyväksytään epäonnistuminen ja sitä pystytään jotenkin korvaamaan. Tai kenties pitäisi tehdä jotain, mitä esimerkiksi USA on tietyissä osavaltioissa on tehty. Siellähän on ihan määritelty, että onko se 2,5 tai 3% julkista hankinnoista on pakko kohdistua innovatiivisiin uusiin hankintoihin. Ja silloin puhutaan jo sadoista miljoonista euroista vuodessa, joka olisi ollut erittäin suuri innovaatiopolitiikan väline. Päästäisiin edes niihin, vaikka miljardi vuodessa olisi selkeästi uuteen kokeilukulttuurin niin kuin Suomeen. Kiitos. Jouni. Kyllä tässä yleisenä on ei ehkä niinkään pelko, vaan osaaminen ja sen puute. Laki ei tällä hetkellä estä järkevää toimintaa, mutta sitä ei osata tehdä. Ja monet kuntien hankintaorganisaatiot on joko liian pieniä, joka tarkoittaa, että pitää verkottua, ja on tullut uusia hankintarenkaita, joka on hyvä asia. Ja tässä mielessä joutuu muistuttaa kuntarakenteesta, että kuntarakennekin liittyy tähän. Jos meillä on vahvemmat peruskunnat, niin niissä on myös vahvempaa osaamista myös hankintatoimeen liittyen. Ja siinä mielessä nämä asiat kulkevat niin käsi kädessä. Joo, minäkin haluaisin korostaa sitä, että eihän niin pienissä kunnissa, joita Suomessa on todella paljon, kuntien mediaani kokonaan tällä hetkellä alle 6000 Manner-Suomessa. Ei siellä voi olla kovin korkeatasoista asiantuntemusta kautta altaan, että se kuntarakenteen uudistaminen tässäkin mielessä olisi hyvin välttämätöntä. Ville. Joo, varmasti tämä on yksi, ja me ollaan tehty valtiovallan puolella siihen kyllä paljon, että Motivassa on nykyään tämä kestävien hankintojen neuvontapalvelu, jossa autetaan kuntia hankkimaan niin kuin näillä kriteereillä laatua, ja valtio on tehnyt niin kuin cleantech-periaatepäätöksiä, jossa on näitä tavoitteita, että miten rakentamisen ja energiatehokkuudessa pitäisi edetä ja muuta. Mutta kyllä mä näkisin, että se kokeilukulttuurin rohkeuden puute, että uskalletaan asettaa konkreettisia tavoitteita, niin se puuttuu suomalaisesta poliittisesta järjestelmästä, että uskalletaan olla edelläkävijöitä. Ja mä oikeastaan, Raimo, sulle nyt sanoisin, kun sä oot niin kuin asiantuntija tässä, että sä osaat yhdistää sen, että mietitään niin kuin myös näitä ilmasto- ja ympäristöhaasteita ja tulevaisuuteen katsovaa niin kuin investointipanostuksia, ja samaan aikaan tehdään vastuullista talouspolitiikkaa. Kun mun näkemys on se, että Suomessa, kun mä oon ollut kunnissa mukana, niin se semmoinen niin kuin kamreeriajattelu ei ole vaan sitä, että luvut on niin kuin kunnossa, vaan luvuilla tehdään tylsiä ja tyhmiä ja vanha-aikaisia asioita, eikä mitään uutta. Ja eihän se niin kuin vastuullinen talouspolitiikka sitä tarkoita, ettei kehitytä ja jäädään lepään laakereilleen. Tämä on se suurin ongelma. Kyllä, kyllä. Minulla on hämärä muistikuva, että tällaista olen kuullut aiemminkin, mutta toivotaan parempaa. Sitten Pirkko. Julkisissa hankinnoissa minusta yksi tärkeimmistä asioista on julkisten rakennusten laatu. Eduskunnan tarkastusvaliokunnassa me ollaan käsitelty pari vuotta tällaista kosteus-home-ongelmaselvitystä. Meillä on valtava määrä julkisia rakennuksia, päiväkoteja, kouluja, virastoja, jotka kärsivät näistä home-ongelmista, ja on jouduttu sitten isoja lapsiryhmiä siirtämään parakkeihin.
Ja tätä kautta tullaan siihen rakentamisen osaamiseen ja laadun valvontaan. Ja kunnallisissa hankinnoissa ehkä ollaan liikaa lipsuttu siinä laadun valvonnassa. On päästetty selkeitä rakennusvirheitä läpi, ei ole kiinnitetty huomiota siihen, että rakenteet on märkiä, on vaan menty eteenpäin siinä projektissa. Ja mä näen, että se on tämä julkisten rakennusten alennustila tällä hetkellä, niin se on yksi suurimmista yhteiskunnallisista ongelmista, ja se aiheuttaa valtavan paljon kustannuksia myös terveyspuolella. Terveysmenoihin menee paljon rahaa sen takia, että ihmiset ovat altistuneet näille homeongelmille. Eli tähän rakentamisen laatuun pitää saada parannus, ja se menee sitä kautta, että ihmisiä, jotka osallistuvat näihin rakennusprojekteihin, niin heitä pitää henkilökohtaisesti saada vastuuseen siitä työn laadusta. Et jos he päästävät läpi sormiensa jotakin kelvotonta, joka ei kestä, niin heidät pitää saada henkilökohtaiseen vastuuseen. Ja kuten mä aikaisemminkin totesin, niin nämä takuajat rakentamisessa erityisesti, ne pitäisivät olla merkittävästi pidempiä kuin tällä hetkellä ovat, että takuaika pitäisi olla 10 vuoden paikkeilla, koska on kestämätöntä, että näitä rakennuksia, kouluja ja päiväkoteja, niitä korjataan 2-3 kertaan, tai aika uusia rakennuksia jopa joudutaan purkamaan sen takia, että katsotaan, että niitä ei kyetä edes korjaamaan. Että tämä on niin kuin minusta iso yhteiskunnallinen ongelma, että ollaan päästetty julkinen rakentaminen näin heikolle tasolle. Kiitoksia. Kimmo saa vielä viimeisen puheenvuoron, anteeksi, sano väliin vaan yleisölle, että varautukaa, että nyt on mahdollisuus esittää muutama kysymys. Niin jos laitatte käsiä pystyyn sillä aikaa, kun Kimmo puhuu, niin mä Kimmo kertoo, kirjaan. Onko Ruokolahdella riittävää hankintaosaamista? No eipä tietenkään, sen takia ollaan mukana kuntien yhteisessä hankintarenkaassa. Aivan. Eli yhteistyö toimii. Tässä on kollegat puhuneet viisaita tästä hankintalaista, julkisista hankinnoista, mutta oma ajatukseni vie oikeastaan, jos mietitään julkisia hankintoja ja kiertotaloutta, niin se johtaa tuonne julkisten kunnallisten energiayhtiöiden puoleen. Ja siellä tietysti niin kiertotalouden parhain ilmenemä on se, että pystytään käyttämään hukkalämpöä, mitä jossain vaikkapa teollisessa prosessissa syntyy hyväksi, sen sijaan, että tarvittaisiin sitten neitseellistä polttoainetta, olkoonpa se uusiutuvaa tai fossiilista. Ja kun tässä aiemmin mainittiin tämä Helsingin hiilikasa, että se on niin kuin se suomalaisen cleantechin viennin pahin este suunnilleen, että nähdään, että siinä ne suomalaiset puhuu biotaloudesta ja puhtaista teknologiasta ja hiilellä lämmittävät pääkaupunkinsa, niin tämä on muuten semmoinen kansallinen häpeä, että jos Suomen kaltainen korkean osaamisen ja runsaiden uusiutuvien luonnonvarojen maa ei pysty omaa pääkaupunkiaan muulla lämmittämään kuin tuontihiilellä, niin silloin meillä on jotain vikaa. Eli tämä pitäisi olla semmoinen kansallinen projekti. Ja tässä nyt heitenkin sitten vähän haastetta, että kun tuossa on menestyvä öljyyhtiö tuossa Porvoossa ja siellä on hyvä jalostamo, jossa tuotetaan valtavasti muuten myös hukkalämpöä, niin eikö nyt Helenin ja Nesteen ja valtiovalta voisi olla siinä vähän jopa kätilöimässä, niin kannattaisi saada se hukkalämpö käyttöön, jotta saataisiin se hiilikasa edes siltä osin korvattua kiertotalouden hengessä hukkalämmöllä. Kun en pidä Mattia tässä ollenkaan esteellisenä tässä kysymyksessä, niin annan hänelle kommenttipuheenvuoron. Joo, se oli varmasti syöttölapaa. Ja jos ensin kommentoisi tästä julkista hankintaa, niin ehkä me mennään niin kuin aina, että me katsotaan koko Suomea, jokaisen 6000 ja 2000 asukkaan kuntaa. Tässä yrityselämässä me tehdään yleensä pilotteja ja katsotaan, miten se lähtee. Jos se lähtee, niin sitten me niinku lähdetään laajentamaan. Ja tässä me kyllä niinku kaikki kolme niin oltaisiin sitä mieltä, että kyllä tämä pääkaupunkiseutu on niin iso, että tässä me voitaisiin tehdä ihan oikeasti niitä julkisia hankintoja ja jopa vähän niinku pussia sieltä lainsäätäjien kautta, että hei, tällä alueella pitää saada nämä asiat kuntoon. Ja sitten mitä tulee tämmöiseen hukkalämpöön, mitä meillä tosiaankin on paljon, me voitaisiin sitä hyödyntää hyvin täällä Helsingissä, niin me tullaan vähän siihen, mitä Kimmo sanoi, että me ei pystytä katsomaan, ei poliitikot, ei kukaan pysty katsoa sitä asiaa holistisesti, koska meillä on
itsenäiset energiayhtiöt jokaisessa kunnassa, ja pääkaupunkiseudun alueella meillä on niitä 3 vai 4. Ja kyllähän se estää silloin niin kuin yhteiskunnallisessa mielessä katsomista, mikä on tehokkainta Suomelle, missä me saadaan vähemmän niin kuin tuontienergiaa tarvii tuoda tänne, miten me voidaan hyödyntää tätä kiertotaloutta. Ja se on semmoinen asia, joka varmasti toivoisi, että kaikki puolueet ja päättäjät ottaisivat tämän asian. Tämä on yhdenlainen sote. Eli miten tämmöinen asia hoidetaan hienosti. Ja mä oon ihan varma siitäkin, että vaikka nyt joku kaupunki saa siitä energiatuloja, mä en ole ihan varma, onko se kaikista optimaalisin energiatulolähde, mitä he saavat sillä tavalla. Tämä on niin tärkeä kysymys, Vera, anteeksi. Antaisin nyt mielelläni hyvin lyhyet puheenvuorot vielä Kimmolle ja Pertille tästä. No, Villekin, mutta lyhyesti. No nyt loppui hyvän tekeväisyys. Eli Kimmo. Joo, juuri näin niin kuin Matti kuvasi, että kun on paljon itsenäisiä toimijoita, mutta jos meillä on kansallinen semmoinen etu, että saadaan joku ongelma ratkaistua, niin kyllä silloin valtiovalta voisi olla tässä vähän niin kuin veturina puskemassa ja saattamassa toimijat yhteen, ellei sitten niissä kahdenkeskisissä neuvotteluissa menestytä. Että tämä on tärkeä ratkaista tämä Suomen pääkaupungin lämmitys ilman tuontihiiltä, ja siinä hukkalämmöllä ja erilaisilla uusiutuvalla energialla on sitten sopiva miksi saavutettavissa. Minusta valtiovalta ei vain voisi, vaan sen pitäisi niin suoranaisesti. Tämä on kansallisen tason iso kysymys. Hyvä tarkennus. Hyvä. Ihan pikakommentti, mutta tuntuu, että tässä on paljon puhuttu siiloista, julkisista hankinnoista, ehkä osaamisen puutteesta sillä puolella. Ja kyllä niin kuin mun mielestä tässäkin vastaan tulee se, että meillä on liian fragmentoitu ja liian kuntarakenne, meillä on liian pienet kunnat. Ja mistä se johtuu? No sehän on peräisin hevosten ja kirjepostin aikakaudelta. Silloin ne kunnat oli loogisen kokoisia, mutta ei enää tässä maailmassa. Että kyllä me tarvitaan paljon vahvemmat ja suuremmat kunnat. Ja vielä Ville, ja sitten on yleisön vuoro. Ville, Helsingin tilanteesta, niin ministerinä olin, tässä oli tämä yritysjohtajaryhmä, joka on kiinnostunut auttaa Helsinkiä ja Heleniä tämän hiilikasan purkamisessa ja vaihtoehdossa, ja me oltiin mukana semmoisessa dialogissa ympäristöministeriössä, oletan, että se jatkuu. Ongelma tosiaan on se, että jos jokainen katsoo vain tietyn kunnallisen energiayhtiön suppeesta lyhyen aikavälin talousperspektiivistä, unohtaa kansantalouden, unohtaa sen niin kuin näyteikkunan, että me ollaan tämmöinen niin kuin maailman vihreä pääkaupunki, ja sitten täällä on nämä energiavaihtoehdot. Et nyt tarvitaan johtajuutta Helsingin poliittisilta puolueilta, kaikilta laskijat vähän pitemmälle, ja sitten valtiovallan pitää olla siinä mukana auttamassa. Minusta tämä on, iso näyteikkunahanke, tämä Helsingin energiaratkaisu. Ja sitten mä sanoin vielä lyhyesti sen, että siellä on myös paljon semmoista tosi uutta huipputeknologiaa, mitä meillä on Suomessa yliopistoissa kehitteillä. Yksi kiinnostavaa on vaikka sitä geoterminen lämpö, että vedetäänkin putkia 5 kilometriä syvälle, eikä vaan 100 metriä syvälle. Että lämpömaailmakin muuttuu, että kaukolämpöä voi tulla kilpailtua pientä lämmöntuotantoa, josta saadaan massiivisia uusia potentiaalisia ratkaisuja, eikä vaan mietitä aina vaan yhtä keskitettyä vanha-aikaista ratkaisua. Kiitos, ja nyt sitten Veera perustelunsa. Mutta mennään todellakin eteenpäin. Ja tässä on nyt välittynyt hyvin selkeä viesti, että kaikki keskustelijat ja heidän edustamansa puolueet ovat erittäin kiinnostuneita tästä kiertotaloudesta ja sen tarjoamista mahdollisuuksista. Ja konkreettinen kysymys on nyt sitten se, että tuleeko tämä teidän puolueettenne vaaliohjelmiin, ja jos olette Säätytalolla sitten hallitusta tekemässä, niin aiotteko vaikuttaa siihen, että hallitusohjelmassa myöskin on tästä mainintoja, vaikka se kuulemma onkin nyt hyvin lyhyt. Aloitetaan Kimmosta. 2 lyhyttä vastausta. Kyllä, vaaliohjelmiin, ja jos on mahdollista vaikuttaa hallitusohjelmaan, niin kyllä. Erinomaista. Mainiota. Pirkko. En näkisi minkäänlaista estettä, että tämä aihe kiertotalous nostettaisiin hallitusohjelmaan ja myös puolueen vaaliohjelmaan, ja itse lupaan tehdä parhaani, jotta myös perussuomalaisten vaaliohjelmaan saadaan kirjauksia tästä aiheesta. Ja kaikki me haluamme Suomeen talouskasvua, työpaikkoja, uusia vientimahdollisuuksia, hyvinvointia, niin kuka voisi vastustaa kiertotaloutta? Kiitos, Ville.
Joo, siis kyllä ja hyvin konkreettisiin tavoitteen asetteluin. Oli kysymys sitten ravinnekierrätyksestä, rakentamisesta, näiden eri sektorien välisistä raja-aitojen purkamisesta. Ja meillä on joitain välineitä, joita voi siinä jo hyödystää. Esimerkiksi ilmastolain mukainen se puitemenettely, joka nyt sitten tullaan hyväksymään, niin siinä menettelyssä kiertotalouden pitää olla iso osa sitä, miten ilmastolaissa eri hallinnonalat joutuu miettimään hiilineutraalisuuden rakentamista. Niin lasketaan se kiertotalous sinne sisälle. Kiitos, Jouni. Osana kestävän kehityksen kokonaisuutta kyllä, mutta varmuuden vuoksi vielä toistan, että tämä ei tarkoita lupausta uusista verovähennyksistä tai merkittävistä lisämäärärahoista erilaisiin hyviin hankkeisiin, mitä tässäkin toivottiin, koska etumerkki ensi vaalikaudella valitettavasti tulee olla miinusmerkki. Tulee mieleen, että Jounilla on tähtäämässä valtiovarainministerin paikka, jota kyllä kovasti arvostan, kannustan. Sitten Harri, ole hyvä. No, samalla lailla kaksi kertaa kyllä. Meillähän nyt juuri valmistumassa myös kokoomuksen tällainen uusi energiapoliittinen niin kuin pamfletti siihen, ja se on osa tietyllä tavalla kiertotalouskuviota. Ja mun mielestä sinne lyhyen hallitusohjelman liitteisiin pitäisi tulla tiettyjä konkreettisia hankkeita. Voisi olla mielenkiintoinen vaikka, kun nyt on sähköverkot vapautettu, niin voisi olla lämpö- ja kaasuverkkojen osittainen vapauttaminen siinä myöskin, tai joku puhtaan liikenteen käytävät, että olisi infra mukana, niin ehkä kannattaisi vähän investoida sellaisiin, jotka tuo nopeasti rahaa takaisin. No niin, tämä jää. Kiitoksia vaan jatkokeskustelun varaan. Ja Veera jatkaa, ole hyvä. Joo, tässä on tullut niin vahvoja lupauksia, että kommentaattoreiden on pakko tähän nyt kommentoida tosiaan, että saitteko kaiken haluamanne tässä niin kuin lupausten muodossa ja miten aiotte valvoa, että nämä kirjautuu sinne papereihin oikealla tavalla? No kyllähän tässä lupauksia tuli ja nyt on tällä Framilla annettu nämä lupaukset, niin se on helppo seurata, että tuleeko ne sinne. Ja kyllä me aiotaan seurata sillä tavalla ainakin meidän yhtiön puolesta, että meillä on hyvin kiinteä yhteistyö ja keskustelu myös poliittisin päättäjien, koska se me monesti unohdetaan yrityselämässä, että poliittisin päättäjien yhteydenpito ei ole hyvästä, se on erittäin hyvästä, ja ei vain Suomen tasolla, mutta myös Euroopan tasolla, ja me tullaan vaikuttamaan myös Euroopan tasolla näihin jätedirektiiveihin ja moniin muihin, ja me ollaan saatu erittäin hyvää tukea Suomen suurlähetystöiltä, poliittisilta puolueilta, hallitukselta, ja me toivotaan, että tämmöinen yhteistyö jatkuu, että se tuki tulee ja se on yhdessä mennään niin kuin eteenpäin ja viedään näitä asioita eteenpäin. Ja Harrilta, niin nuo erittäin hyvät kommentit, että ne tuo rahaa ja ne tuo sitä näkyvyyttä. Joo, kyllähän tässä on käynyt ilmi ja laajemmin muutenkin, että tämän kiertotalouden merkityksen ja sen, että me tulemme tulevaisuudessa elämään niin kuin materiaalia ja energiaresursseiden rajoitteisessa maailmassa, niin se on megatrendi, jota ei voi katsoa yli, että se on niin ymmärrettävää, se on huomioitava päätöksenteossa kaikkialla, niin julkisella kuin yksityiselläkin sektorilla, ja ehkä sellainen toivomus sitten, vaikka tässä näitä hyviä lupauksia on tehtykin, ja varmasti niin kuin on aitoa kiinnostusta aiheeseen, on, että kun seuraavaa hallitusohjelmaa lähdetään rakentamaan, niin muutenkin käydään paljon keskustelua siitä, että onko pakko niin joka ikinen yksityiskohta sopia siellä detailitasolla, vaan voidaanko lähteä vähän strategisempaan tavoitteen asetantaan, on, että tämä kiertotalous ja tehdä Suomesta yksi kiertotalouden ja siihen perustuva liiketoiminnan kärkimaa, niin se on yksi näistä strategisista tavoitteista, ja niistä lillukanvarsista sitten voidaan keskustella erikseen. Kiitos, Kirsi. Minusta erittäin hieno kommentti Kirsiltä, ja minusta on erittäin hienoa ollut, että paneelissa on näin eteenpäin katsovaa ajattelua ja myös syvällistä ymmärrystä tästä kiertotaloudesta ja siitä, että mitä tämä voisi tarkoittaa ja mitä se voisi edellyttää. Ja on saatu hienoja lupauksia, että minä toivottaisinkin teille kaikille rohkeutta nyt viedä näitä asioita eteenpäin, koska te tiedätte, että nämä ovat niitä oikeita asioita. Ja minä uskon, että myös äänestäjät reagoi siihen positiivisesti, jos te rohkeasti viette näitä asioita eteenpäin. Et Suomi tarvii nyt tällaista rohkeutta. Kiitoksia noihin Pertin loppusanoihin. Voimme varmasti kaikki yhtyä. Aikamme on lopussa. Minulla on mieluisa tehtävä kiittää arvon paneelista ja erittäin hienosta ja todellakin eteenpäin katsovasta keskustelusta. Ja
yhtä lailla kiitokseni kohdistuvat meidän arvon kommentaattoreihimme ja totta kai yleisöön, jolle jäi varmaan tästä paljon mieleen ja paljon kysyttävää olisi, mutta enempää emme tällä kertaa ehdi. Sääliksi käy tosi äänestäjiä, vaikeaa nyt valita, kun kaikki olivat niin hyviä, mutta parempi niin. Kiitokset Veeran ja omasta puolestani kaikille. Kiitoksia.